vielä tuosta tästä Storfjordin alueesta. Eli täällä on 20 vankileiriä kaiken kaikkiaan ja noin 5000 vankia. Venäläisiä, jugoslaavialaisia, puolalaisia. Ja ne on sitten tehnyt täällä Lyngenlinjaa. Ja Lyngenlinjahan se on pitänyt 500 bunkkeria sisälläänsä. Eli ne on tuolla pitkin vuorilla. Ja tuo Polmannin tie, mikä tuossa oli aikaisemmin jo, mitä mä näytinkin, osoitin sormella, niin se on sitten taas tapaus erikseen. Eli työleirejä täällä. Ja ne leirien nimet oli tosiaan, niin kuin sanoin, Malnitz oli se pahin. Sitten oli Kitzbühel, Wörgl. Sielläkin on tullut muuten käytyä. Gastein, sama juttu, Spittal, Kufstein, Windeck. Ja niin tässä Skipottenissa sitten, mikä tuo aikaisempi kylä, niin siellä oli 1385 vankia. Ja siinä tuo Malnitsi, kun oli se semmonen tuhomisleiri, niin ihan vaan yksi esimerkki oli semmonen, että sillähän tehtiin myös sitten kokeita niille vangeille, semmosia vähän niin kuin Auschwitzissäkin tehtiin. Mutta tää on siis samanlaista juttuahan täällä on ollut kuin Auschwitzissa, mutta ei samassa mittakaavassa tietenkään. Mut siinä yksikin elojäänyt vanki kertoo sitä, että siellä ruiskutettiin muun muassa sitten toukokuun alussa niin 20 vankia semmoista osalle valakosta nestettä tuonne ja osalle kirkasta ja osalle tummanruskeita ja tohon rintaan annettiin pistos ja kaksi oli sitten aamulla enää hengissä. Koska ei selvinnyt mitä aineita niin ne oli, mutta tehtiin tämmöisiä kokeita muun muassa. Ja koska se ruoka oli aika mitätöntä siellä, oikeastaan ei sitten ollut ollenkaan. Jos leiväpalakin jaetaan neljä miehen kesken ja tälleen, niin siinä oli sitten semmonenkin juttu, että siellä kun näitähän sitten ammuttiin heikkokuntoisempia, kun ne ei kelvannut enää mihinkään, niin ampuman tapauksen jälkeen niin siinä kolme venäläistä vankia niin leikkasi sitten pakarasta vähän reidestä lihaa ja menivät sitten sinne maamajaan tai turvemökkiin syömään, tai se mikään mökki ollut, semmoiseen turvekammiin ja kaikilla olisi minkälaisia parakkeja siellä vaan taivas alla majoittautuivat niin puittelutakoissa ja maakuorissa niin vartija huomasi, että jäljet meni, kun siinä oli lunta vielä maassa, niin jäljet meni sinne nähtävästi tuoretta lunta ollut siinä maassa siis, niin jäljet meni sinne turvekammiin ja se näki, että siellä kolme venäläistä vankia, ne oli syönyt sitä yhtä vankia tai sen reittejä, nehän telotettiin välittömästi. Ja sitten yksi tai se neljäs venäläinen vanki sitten, mikä sai tehtävästi kuopata sitten nämä kolme, niin se yhden vangin kallo oli halaki, niin se otti sitten ne aivot, kun ne näkyy siinä tarjauttimella niin kätevästi, niin paisto ne aivot sitten. Ja tää vanki muun muassa jäi sitten henkiin, kun söi ne aivot. Sai siitä vähän taas energiaa muutamaksi päiväksi ja tälleen. Mutta julmia tarinoita, kaikenlaisia. Your fingerprint, the work of your hands, it's all in your hands. I see the evidence, leaving nothing to chance, the world's in your hands. So I rest in your promises, now I am sure of this, I'm yours. Noista joukkohaudoista, niin tässä on neljä joukkohautaa löytynyt sitten ja 96 oli siinä suurimmassa muun muassa ja viimeisin joukkohauta oli löytynyt 87, kun oli jotain rakentanut tuossa sitten katsotaan, onko se armeijan kuva. Niitä on sitten tuossa ollut kanssa. Joo ja mitäs mulla on tässä muuta ylhäällä vielä. Joo, tuosta ruokahommasta, että aamulla lämmin vesi, päivällä vesisoppa, pieni pala leipää, saattoi olla hilloa ja sitten tai lihanukare. Ja tämmöisellä ruokalla sitten koittaa olla ja niin.
Tietenkin ne paisto kaikkeen, mitä löytää hiiriä, niitä he tarina kerro, että mistä sitten rottia on pystynyt matoja tämmöisiä etanoita syömään, jos kerta syvää taistelijaparin pakaraa. Kyllähän se kannibalismi on semmoinen, että siihen viimeiseksi turvaudutaan, jos sittenkään. Mutta kammottavia juttuja. Ajatellaan, että Suomi on kuitenkin tuossa suunnassa, niin ei ole monta kymmentä kilometriä, että kun puhutaan Auschwitzista ja tälleen, niin on sitä paljon lähempänäkin tässä ollut tämmöistä aika raakaa hommaa. Upon your mighty name, so let the rain fall harder. Where I die,
once and for all. There is victory in my Savior's loss, in the crimson flowing from the cross. Pour over me, pour over me. Tuulta on kyllä. Mitenköhän siellä Suomen korkeimmassa kohdassa ja sitten siinä ennen rajaa on se korkea kohta kans, niin mitenköhän vinnossa siinä pitää mennä, jos siinä nyt pääsee ensinnäkään.